Huomenta. Hei, olisiko sulla hetki aikaa jotain? Hei, hei, mulla olisi teille yllätys. En minä halua ostaa mitään. Ei, ei, ei. Edes ilmaiseksi. Ilmaiseksi? Niin. No mitä siellä on? Tämä Ferrari tässä. Mistä tämä auto on? No niin, nytten eipäs mennä asioiden edelle, kuulkaas. Teidän täytyy ensin käydä tykkäämässä meidän sivustamme ja seuraamassa meitä Instagramissa. Jaha. No eikö. Jos Ferrari kerran saa, niin... Niin sieltä löytyy... Vedetään välistä Oy. Tykätty ja seurattu. Tykätty ja seurattu. Mahtava juttu. Missä mun Ferrari on? Eipäs hätäillä vieläkään. Te olette nyt siis osallistunut arvontaan, jossa teillä on mahdollisuus voittaa tämä Ferrari, jos meidän sivustomme saa 100 000 tykkäystä huomiseen mennessä. Tällä sivustolla on 3 tykkäystä. No se on täysin sivuseikka. Se on täysin sivuseikka, nimittäin minulla on tässä nyt aivan huikeassa tarjouksessa tämä Hesari, vuodeksi kotiin pelkällä toimitusmaksulla. Miltä kuulostaa? Lukija miehiä. No osaan minä lukea. Lukea. Ja tahdon pysyä kartalla, mitä täällä Kanta-Suomessa tapahtuu. Mm. Mikä on niksi? Tässä ei ole mitään vilunkia. Minä pidän sinulle sanani. Tuohon vaan sähköinen allekirjoitus. Noin. Kiitos paljon. Saat täältä tilausvahvistuksen. Tuossa tilausvahvistuksen. Siinä on myös se hintaerittely. Mitä helvettiä? Oh. 177,34 euroa toimituksinensa. Eikö nyt ole vähän kuule? Eikö tää ole vähän niinku härskiä nyt? Mä en halua olla tämmösen mukana. Mä sanon itse. Ei, nyt ei hätäillä yhtään. Tässä nimittäin ei ollut todellakaan vielä kaikki. Saatte toisen lehden tästä kaupan päälle. On parempi olla jotain aika helvetin hyvää lehteä, esimerkiksi Jallua, jos niinku haluat vielä pelastaa tilanteen jollain tavalla. Saatte tämän Tekniikan Suomi-lehden täysin ilmaiseksi kotiin ja kuljetettuna. Odotapa kuule pieni hetki. Joo, minä odotan. Terve. Niin mikä oli täysin ilmaista? Elikkä saatte tämän Tekniikan Suomi-lehden täysin ilmaiseksi kotiin ja kuljetettuna. Ootko kuule toistaa vielä naaman lihaksilla sieltä täysin ilmainen? Täysin ilmaiseksi kotiin ja kuljetettuna. No, kyllähän sitä suomalaiseen voi aina luottaa. Mahtava juttu. Tuohon vaan allekirjoitus. Tuosta tilausvahvistus, olkaa hyvä, ja se oli sillä selvä. Mitä helvettiä tämä on? 100 euroa per viikko tämä Suomen Tekniikan helvetin perselehti. Minulla on koko sinun kusetus täällä tallenteena. Senkin nilkki, jäät kiinni itse teossa. Jaha. Haluatko nähdä, kun itse lupaat minulle tyhjiä? No katsotaan, mitä se sanoo. Katsohan täältä, poika. Saat Tekniikan Suomi-lehden vain 100 eurolla viikossa. Jes, totta. Hyvä. Jes, näin. Espoolaista insinöörimiestä ei tällä tavalla kuseteta. Kusta silmiin! Minä olen yhteydessä sinun pomoasi. Sinä saat potkut ja tämä sinun vilunkin firmasi menee konkurssiin.